Moikka! Moi täältä kiireellisestä arjesta. Ei ihan hirveän paljon ihan oikeasti viikolla ole aikaa. Tuntuu, että päivät niin kuin menee ihan jäätävää vauhtia eteenpäin. Ja ei se mikään ihme ole, että kun mä oon töissä, niin me ollaan kotona tosiaan vasta 5:30 aikaa. Ja pystyy rauhoittumaan vasta 9 aikaa illalla. Välillä musta tuntuu, että musta ei oikeasti ole arkena edes hyväksi tyttöystäväksi. Mä oon tosi väsynyt. Tää arki väsyttää mut kyllä. En tiedä missä vaiheessa tää menee ohi ja missä vaiheessa tähän tottuu. Mutta en ole vielä ainakaan ihan tottunut, vaikka tykkäänkin. Mut jotenkin mä kärsin siitä, että musta tuntuu, että mä en ihan oikeesti ole tarpeeksi hyvä tyttöystävä tolle miehelle. Musta tuntuu, että arkena mä vaan tiuskin ja on semmonen tiuskia sen takia, että mulla on niin kauhea stressi kaikesta. Ja ei se loppujen lopuksi mikään ihme ole, että meillä oli joulukuussa kuitenkin muutto ja työt alkoi ja Aadan päiväkoti ja sitten oli joulu ja Aadan syntymäpäivät ja hirveän paljon kaikkea. Että loppujen lopuksi ei mikään ihme, että onkin ollut vähän tiuskia. Mutta kyllä mä siitä itsekin kärsin, että pitääkin olla niin sellainen tiuskia. Olisi paljon helpompi, jos en olisi semmoinen tiuskia. Tässä lentelee joku banaanikärpänen, kiva. Mutta niin. Välillä sitä miettii, että niin, me ei tosiaan vielä asuta yhdessä, että Teemu on täällä muutaman kerran viikossa. Ja silloin kun Teemu on täällä, niin hän nukkuu sohvalla. Aluksi nukuttiin kyllä vierekkäin, mutta nyt ollaan koettu paremmaksi se, että hän nukkuu sohvalla. Edelleenkään ei nähdä sitä vaihtoehtona, että muutetaan avoliittoon. Että me ajatellaan niin, että tullaan menemään vielä joku päivä naimisiin ja vasta sen jälkeen muutetaan yhteen. Mutta kaikki ajallaan ja katsotaan, että mihin tämä vie ja mitä vauhtia, että ei tiedetä sitä vielä. Ja ei tosiaan haluta harrastaa seksiä ennen avioliittoa. Siitä tullaan tekemään vielä postaus, että tuutte kuulemaan lisää tästä aiheesta. Se varmaan herättelee myös ajatuksia siinä, että me ollaan päätetty tämmöinen, miten siinä voi pysyä ja näin. Mutta jotenkin se, että kun me ei olla tosiaan, ei asuta yhdessä ja nähdään viikolla muutamina päivinä, niin, ja sitten kuitenkin se, että sit kun me nähdään, mä oon väsynyt illalla, kaikki se aika menee Aadaan. Sitten kun Aada saadaan nukkumaan, niin sit mä oon jo niin väsynyt, että mä haluan nukkumaan. Ei meillä ole ihan oikeasti kahdenkeskistä aikaa kuin tunti arkena. Ei sitä vaan ole. Ja mä huomaan, että mä kärsin siitä itse ainakin tosi paljon ja haluaisin, että sitä meidän kahdenkeskistä aikaa olisi enemmän. Tällä hetkellä mä ootan tosi paljon treffejä. Mennään viikonloppuna treffeille. Ollaan yön yli ihan kahdestaan. Tuntuu aivan uskomattoman ihanalle. Jotenkin, sitä kaipaa ihan älyttömän paljon, että pääsee kahdestaan olemaan. Ja tällä hetkellä se tulee kyllä tosi tarpeeseen, että saa olla ihan kahdestaan. Mutta ehkä se on sitten tällaista se seurustelu, kun on lapsi ja on kiire arki. Tähän täytyy vaan tottua. Mutta niin, eikä mä tiedän sen, että ei Teemu ajattele musta, että mä oon huono tyttöystävä, mutta ehkä se on täällä mun omassa takaraivossa, että mä oon vähän surkea tällä hetkellä. Voi laittaa vinkkejä tulemaan, että niin, mä oon vähän itse hukassa sen kanssa, että mitä mä voin tehdä tässä arjessa toisin, että pitääkö musta jättää oikeasti ne tiskit, että mä en hoida niitä 5 päivää vai... No joo, en mä nyt oikeasti tekisi niin, että mä en hoitaisi niitä 5 päivää, mutta vai että miten, että käynkö mä sit oikeasti töissä ulkona syömässä mieluummin, kun teen sen ruuan täällä illalla valmiiksi seuraavalle päivälle, vai teenkö mä sen ruuan, miten mä teen, ja hirveän paljon, mä en oikein tiedä, että mistä mä pystyn kiristämään sitä aikaa, mutta katsotaan, miten nämä asiat sujuu.
miten mä saan nää järjestymään. Mutta siis vinkkejä voi laittaa, vinkit on tosi tervetulleita. Joo, mulla oli tällainen pieni videopostaus tällä kertaa. Tänne kuuluu ihan hyvää. Ootan tosiaan niitä treffejä tosi paljon. Ja näin. Nyt täytyy lopettaa. Moi moi!